kansalaiset. Haluan puhua asiasta, jonka tulisi olla itsestään selvä ja kunnossa, mutta eipä taida olla. Saamme yhtenään ikäviä uutisia vanhusten pahoinvoinnista, yksinäisyydestä, riittämättömistä voimavaroista vanhan kodeissa ja sairaaloissa. Vanhusten kohteluun kiinnitti huomiota hiljattain myös presidentti Tarja Halonen. Mihin on kadonnut vanhusten kunnioitus? Ikääntymistä ei kukaan pääse pakoon, et sinä enkä minä. Oma huolensa on dementia. Se on Suomen ja koko Euroopan uusi kansantauti. 8 miljoonaa eurooppalaista sairastaa dementiaa. Omaisten taakka on raskas. Dementian tekee pelottavaksi juuri sen parantumattomuus. Persoonallisuuden muuttuminen ja katoaminen, henkisen elämän loppuminen kauan ennen fyysistä kuolemaa. Meistä 3/4 tuntee jonkun Alzheimerin tautia sairastavan. Eurooppalaisista 1/3 on perheenjäsen tai lähisukulainen, joka sairastaa Alzheimerin tautia, ja siihen vielä sitten muut dementian muodot päälle. Kaikessa kauheudessaan dementia on hyvä esimerkki siitä, että pieni Suomi ei ole yksin. Maailmanlaajuinen tiedeyhteisö uurastaa uupumatta etsien ratkaisuja. Euroopan unionin suuressa tutkimuksen puiteohjelmassa juuri ikääntyminen on yhtenä pääteemana. Eurooppalaista yhteistyötä ihmisarvoisen vanhuuden edistämiseksi. Se on juuri sitä Eurooppaa, jota me tarvitsemme lisää. Ei byrokratiaa, vaan yhteistä pyrkimystä parempaan. Yhteistä toivoa ja luottamusta kaikille. Minun Euroopassani ei ketään jätetä yksin. Mitro Repo, maltillinen, suomalainen linja.